hallitseva Anian neito Heli Saari. Tervetuloa tänne ihan aluksi lavan eteen. Heli on nyt toiminut tämän vuoden 2013 ja 2014 vaihteen tosi reippaasti Anian neitona ja on tehnyt monenlaisia hommia. No hommat aina kasvaa vuosi vuodelta, nyt on tuntunut, että olet päässyt hommaan mukaan aika nopeasti. Miltä on tuntunut? Tosi hyvältä, että sä kyllä jätit mulle hyvän pohjan tähän, eli heti seuraavana päivänä pääsin jo ensimmäiseen edustustehtävään. Et kyllä on nopeasti päässyt hommaan mukaan, että se on tosi tärkeää tässä työssä. Hyvä homma. Sulla on ollut erilaisia tehtäviä. Oot päässyt Helsinkiin ja ollut täällä me Asikkalan kylissä jonkin verran. Mitä kaikkea sieltä Helsingistä löytyi näin Anian neidolle? Eli siis se mun Helsingin reissu perustuu Helsingin matkamessuihin. Ja siellä on erikseen, se on samaan aikaan sen kansainvälisen ja sitten on se Suomen oma tavallaan matkamessu. Ja mä olin siellä Suomen puolella sitten yhdellä osastolla edustamassa Asikkalaa. Siinä oli samassa muistaakseni Padasjoki ja Sysmä. Mahtavaa. Eiköhän te valtavat aplodit sille työlle, mitä Heli on tehnyt tänä vuonna meidän eteen. Nyt sulla on viimeinen hieno tehtävä. Sä oot antanut jo monta vinkkiä. Mä oon kysynyt sulta pari kertaa, mutta koska nyt aletaan elämään näitä jännittäviä hetkiä, täällä on viimeiset äänestykset lähdössä käyntiin. Tänään Anian neito ratkeaa kello 17. Kello 5 päätetään, että kenestä tulee hallitseva Anian neito. Niin sanotko vielä jonkun vinkin, millä neidot jaksaa hymyillä ja millä se hymy yltyy nyt tämän päivän aikana? Mä varmaan jatkan sillä samalla linjalla, mihin tähänkin asti. Elikkä yrittäkää hymyillä ja olla omia itseänne. Tää on enää pari tuntia. Eli jos te olette jo kaksi päivää selviytynyt hymyilemällä, niin kyllä ne kaksi viimeistä tuntiakin tulee ihan hyvin. Ja mä voin kyllä kertoa, että kyllä sitä sitten pari tunnin jälkeen vielä jatkuu vuoden verran, mutta ehkä se kaksi tuntia auttaa näin heti kärkeen. Kiitos Heli. Ja pystytkö jäämään tähän? Mulla on semmoinen yksi tehtävä, jossa voisin tarvita ylimääräisiä apukäsiä myöhemmin. Järkyttyneitä ilmeitä ainakin siellä. Eiköhän me aloiteta nyt numerolla. Ui, täällä on Antiainen. Eiköhän aloiteta numerolla 3. Tervetuloa. Suvituuli Seppänen. Oot 17-vuotias ja meidän ihan oma tyttö Asikkalasta. Mistä kylästä olet kotoisin? Olen kotoisin täältä Vääksystä. Missä koulussa olet käynyt näin niin kuin nuoresta pitäen koulusi? No, ihan ensimmäiset luokat, eli ykkös- ja kakkosluokan kävin tuolla Anianpellan koulussa. Ja sitten siirryin Vääksyn kouluun, olin siellä 3.–6. luokkaa ja sitten vielä Vääksyn yhteiskoulussa yläasteen. Ja 3 eri koulussa täällä on käynyt. Ja nyt olet jaksanut jatkaa opiskeluita sitten eteenpäin. Kerrotko hiukan siitäkin? Joo, mä opiskelen nyt 2 vuotta 2 tutkintoa lähihoitajaksi Lahdessa. Täällä koulutuskeskus Salpauksessa. Eli musta valmistuu muutaman vuoden päästä sitten lähihoitaja ja ylioppilas. Mahtavaa. Sulla oli aika kivoja harrastuksia myös siellä taustalla. Haluatko vielä valottaa ihmisille, että miten tuo vapaa-aika kuluu parhaiten? Kulun pääosin silleen urheillessa, että käyn lenkillä ja salilla ja sitten aina satunnaisesti tuolla FC Asikkalan naisten jalkapallojoukkueessa pelailemassa. Sitten mä soittelen pianoa ja siinä semmoset, niin kuin mihin menee eniten aikaa. Jalkapallofaneja löytyy ainakin paljon. Me oltiin aiemmin tänään tuolla Hirrensyöksyssä. Tuo Hirrensyöksy oli aika hurja harrastus. Kuinka moni täältä oli siellä seurailemassa? Ei hirveän monia käsiä löydy, mutta mä luulen, että osa ei kuulu kysymystä vielä. Mutta joka tapauksessa Hirrensyöksystä sen verran, eli Hirrensyöksyä tapahtuu ne markkinapäivinä näin lauantaisin ja se on tuolla aina toisessa puolessa rantaa. Se on alun perin lähtenyt sieltä Karjalan puolelta ja sen on Hannes Jantunen tuonut tänne Asikkalaan. Me oltiin seuraamassa tuota hirrensyöksyä. Voitko kuvailla hiukan, että miten sitä hirttä käsiteltiin siellä? No, aika taitavasti käsiteltiin, että näytti siltä, että jotka oli siellä heittelemässä, niin oli jo jonkun verran heitellyt siellä aikaisemminkin ja jotain urheilutausta. Ihan varmasti, että se tukki oli niin painavan näköinen, mutta hyvin se niiltä kaikilta lensi. Hyvä. Eiköhän näitä valtavat aplodit heille, jotka tekivät tämän hienon työn siellä.
Miten, oletko Facebookissa tai muualla sosiaalisessa mediassa? Joo, Facebookissa on. Kyllä. Ja sitten on Instagramissa ja mitä näitä nyt. Miten, kun tuolla myös sosiaalisessa mediassa, mutta myös lehdissä on paljon tämmöisiä yhteiskunnallisia aiheita tai myöskin aluetta koskevia yhteiskunnallisia keskusteluita, niin mikä aihe sinulla on jäänyt erityisesti mieleen? No, tämä, mistä nyt on paljon puhuttu, niin sote-uudistus, että sen takia, kun se saattaa koskettaa sitten meitä myös täällä Asikkalassa ja muissakin lähikunnissa, että jos terveyspalveluita on tulevaisuudesta vaikeampi saada. Se oli mainio vastaus ja todellakin sun ammatti varmaan tulee olemaan myös tuolla alalla jatkossa. Miten, onko sulla hyviä vesipuuhia? Mitä kaikkea vedessä kannattaa tehdä kesällä? Me ollaan kuitenkin nyt täällä markkinoilla, jossa aiheena on vesiteemat. No, ainakin kannattaa uida ja sitten no, veneillä. Mä itse en hirveästi ole veneillä, mutta souteleminen on kuitenkin sellainen, että pitäisi päästä nyt vielä kesällä. Ja sitten tää suppailu, mistä on puhuttu aika paljon nyt, niin sitä pitäisi myös päästä koittamaan. Haluatko vähän valottaa, että mitä se tarkoittaa? Joo, eli siinä on semmoinen lainelauta ja sitten elämällä työnnetään eteenpäin ja tullaan vaikka aaltojakin takaisin tällaista. Se kuulostaa jännittävältä. Kiitoksia paljon ja pääset pyörättämään siihen semmoisen oikein komean ympyrän. Aplodeja totta kai tarvitaan tässä vaiheessa. Kiitoksia Suvi Tuuli. Ja Suvi Tuulilla on Hämeen puku yllään. Tosi kaunis perinteinen puku. Ja sitten numerolla 2 pääsee Milla-Mari Hämäläinen tänne meidän kanssa juttelemaan. Ja Milla-Mari on 25-vuotias Lahdesta, mutta taidatpahan olla töissä täällä meillä Asikkalassa. Haluatko kertoa siitä vähän lisää? Joo, mä oon Asikkalan kunnalla nuorisopalveluilla erityisnuorisotyöntekijänä. Eli tapaat nuoria näin päivittäin työtehtävien merkeissä. Ja mitä nyt on seurannut, niin sulla on ollut tässä aika paljon nuoria vilissyjä, kysellyjä, tullut tuumimaan. Tuntuuko tämä markkina työltä vai oletko päässyt myös jättämään vähän erilaista arkea? Kyllähän tämä ihan erilaista arkea on. Että kiva vaan, että löytyy niitä tuttujakin täällä. Hyvä. Mikä sulla on ollut paras kokemus markkinapäivistä? Tämä tunnelma täällä on tosi mahtavaa. Ja varmasti ihmiset myös, ainakin siitä, että olet hupatellut tuolla paljon ja tutustunut uusiin ihmisiin. Miten olit myös mukana hirrensyöksyä katsomassa? Ja tämä hirrensyöksy oli ehkä aika tyypillinen laji suomalaisille, koska se on tämmöinen voimapainotteinen ja siinä haetaan kestävyyttä ja voimaa, jotka on ollut meille suomalaisille hirveän omia lajeja tai oman tyyppisiä lajeja. Miten sulla on myös urheilutaustaa, urheilet aktiivisesti ja olit tuolla vesikolkkiakin tekemässä eilen aamulla rohkeasti markkinoilla, niin miten susta tuntuu, että lähtisikö sulta toi hirren syöksy? Voisitko ensi vuonna osallistua? Se varmaan vähän vaatisi harjoittelua, mutta mikä jottei. Mikä siinä olisi haastavinta? Mikä luulet, että olisi haastavinta? Kyllä se näytti aika painavalta. Pitäisi varmaan vähän salilla käydä enemmän, että se sieltä nousisi. Mä sain vihjeä, että meillä on täällä ihan mahtavia Suomen laajuisesti tunnettuja naisia tekemässä. Että eiköhän sinne joukkoon sitten ensi vuonna. Mikä on paras vesipuuha, mitä oot päässyt tekemään tänä kesänä? Kyllä se on se uiminen. Veneilystä tykkään kanssa, että veneko on jäänyt tänä kesänä vähän vähälle, mutta ehkä mä vielä tämän kesän aikana pääsen. Ja vesipyssyt vissiin työn puolesta, ainakin näin ymmärsin. Todellakin. Miten, kun olet selannut myöskin varmasti lehtiä nyt kesän aikana ja tuossa keväällä, niin mikä on semmoinen yhteiskunnallinen aihe, joka kiinnostaa ja jonka haluat sitten meille sanoa? No, kyllä se tässä nyt väkisinkin näihin yhteenneuvotteluihin ja lomautuksiin on kiinnittynyt huomioon. Mikä niissä erityisesti on semmoinen, mikä kiinnostaa? No, ihan yleisesti, kun se on nyt tämä tilanne niin erilainen ja ei ikinä tiedä, mikä se tulee olemaan. Ehkä jossain vaiheessa omalle kohdillekin niin seuraillessa. Toivottavasti ei, mutta näinhän se menee. Monenlaisia asioita on liikenteessä. Miten, oletko sosiaalisessa mediassa ja jos niin missä? Facebookista löytyy. Hieno homma. Sitten pääset itse asiassa ensin kertomaan, että mistä tämä harvinaislaatuinen puku on, joka sinulla on yllä, ja sitten sen jälkeen tekemään semmoisen komean pyörähdyksen, ja sitten tarvitaan valtavat aplodit.
Tämä on vanha viipuri, tämä on ystävältä lainassa. Näin Anoppuksa tekemä puku. Eli tunnepuku. Sitten pyörähdystä ja aplodeja samaa tahtia. Numerolla 1 meillä täällä kilpailee ja on mukana Vilma Kuuskonen, 17 vuotta ja asut Kollolassa. Vilma, oot nyt päässyt kuulemaan näitä kaikkia kysymyksiä etukäteen, mutta aloitetaanpa tästä, että mikä sinulla on tämä paras vesipuuha, jota olet kesällä tehnyt tai viime kesänä ehkä? Uiminen lähinnä. Uiminen on kiva, mutta onko sulla joku lempijärvi tai lempipaikka, missä tykkäät uida? Ei oikeastaan, kaikki rannat kelpaa. No niin, moniruokainen uimari. Mitenkäs, ootko päässyt kokeilemaan sukellusta ihan laitteiden kanssa? En ole, olisi kyllä kiva kokeilla. Mä vähän ajattelin, että sä voisit innostua, kun oot rohkeasti täälläkin mennyt mukana ja tarttunut uusiin haasteisiin. Me oltiin päivällä ampumassa tuolla Asikkalan ampumaseuralla ja kaikki tytöt pääsivät maaliin ja saivat kulkaas 5 osumaa. Minä en saanut, mutta tytöt sai. Kiitoksia siitä ja eikö oteta aplodit sille rohkeudelle, mitä täällä on nähty. Miten, kun olet seurannut myös yhteiskunnallisia aiheita ja varmasti lukenut nettiä ja sosiaalista mediaa, niin mikä on semmoinen aihe, joka sieltä sinulle pistää ensimmäisenä silmään ja mitä olet selaillut? Varmaan tämä paljon puhuttu Ukraina-kriisi, koska siitä on niin paljon ollut erilaisissa tiedotteissa. Ja kumminkin, kun se on nyt aika lähellä tässä, että se on kiinnostava lukea, mitä siellä aina tapahtuu. Se on totta. Justiinsa juttelin maitotilallisen kanssa, niin siellä suunnalla myös tullut ongelmia sitten Venäjän suuntaan tästä aiheesta. Se on siitä kiinnostava kuin ajankohtainen. Ja varmasti sote myös koskee. Oletko sitä seurannut? Kyllä, koska olen lähitulevaisuudessa valmistumassa kumminkin ja se koskee omaa alaa. Niin. Näinpä. Tämä on vähän paljastin, eli sulla on tämä ala tuolla hoitotyön puolella ja opiskelet tällä hetkellä. Haluatko vähän avata muille, että mitä kaikkea 3. sinne päiviin mahtuu? Meidän päivät on aika paljon teoriaa ja sellaista käytännön asiaa. Välillä on kirjoittamistakin jonkin verran. Näin. Ja oot tällä hetkellä koulussa vielä sitten lähihoitajaksi opiskelemassa. Mitä kaikkea vapaa-aikaa mahtuu? Mitä harrastat? Koirien kanssa ulkoilua ja ruoanlaittoa. Minkä rotuisia koiria? Kaksisekä rotuista. Minkä näköisiä? Toinen on sellainen ihan pieni ja toinen on vähän sellainen isompi. No niin, kootana ainakin selvillä. Miten, oletko sosiaalisessa mediassa? Kyllä olen. Facebookissa ja Instagramissa. Löytyy vähän enemmänkin kuin Facebook, eli voi pongata monesta eri suunnasta. Oletko käynyt täällä markkinoilla, kun olet kierrellyt, niin oletko löytänyt jonkun kojun, joka on ollut erityinen tai erityisen tärkeä? Noi lakritsikojut, koska niissä tulee mieleen lapsuuden noin markkinamuistot. Se on mahtavaa, kun mulle tulee myös ja kävin just ostamassa lakkuja ja pakko myöntää. Nyt pääset pyörähtämään. Sitä ennen kerro kaikille, että mistä olet puvun saanut ja mikä alue tämä edustettuna. Tää on Hollolan puku. Kotoa ja osa vuokkaa. No niin, eli perheen puku. Pääset tekemään kunnon pyörähdyksen ja aplodien saattelemana. Meidän 3 neito on ollut aivan älyttömän riippaita. En ole kertaakaan nähnyt muuta kuin hymyilyä ja tuntunut, että kaikki vastaukset on mennyt nappiin nämä 2 päivää. Mä luulen, että teillä tulee olemaan ihan älyttömän tiukka siellä äänestys. Kojulla, että miten saa ihmisiltä jonkun äänen, kun tuntuu, että kaikki on niin tasaisia ja tasaisen varmoja. Mulla kuitenkin olen huomannut omasta äänieneitä vuodesta varmasti Heli pystyy allekirjoittamaan, niin se on aika haasteellista välillä, kun on erilaisissa tilaisuuksissa ja ei ole aivan varma, että mikä tilaisuus on kyseessä, että mitä kaikkea siellä pitää tehdä. Monta kertaa improvisaatiotaito on ollut tarpeen. Otetaan vielä tämmöinen pieni sanaleikki näin viimeisen haastattelun kunniaksi. Ja valitaan neidoille, voitte tulla tänne eturiviin. Valitaan teille 1 sana, eli toimii vähän niin kuin alias. Selitetään sanoja, ja nämä on valittu tänä aamuna Päijänteen lehdestä. Ei ollut tämän aamun lehti, mutta oli kyllä ajankohtainen lehti.
ja katsotaan täältä erilaisia sanoja, jotka liittyvät kesään ja menneeseen aikaan. Voitte selittää sinä aina seuraavana olevalle, mutta koska me ollaan kisailtu monta kertaa tänne suuntaan, niin selittääpä nyt täältä tonne suuntaan. Ja nyt pääsee helikuukaa tärkeään rooliin. Saat kaikki laput itsellesi, älä katso. Katsele taivaanlintuja ja sitten valitset sieltä joku oivan lappu.